Ei vittu, onko ne skoudet vai joku maffia, ei voi tietää. Vittu, jos se tavaa, niin hakataan tää ovi paskaksi! Mitäköhän nyt vittua taas? Ei kai tässä se muu auto, saatana. Voi vittu, olin velkaa Serbian mafialle niin... I'm coming! Olen paskalla! Eniten tässä vittuttaa, kun hyvät jöönet meni hukkaan. Keijolle ei vittuilla! Semmoista taas niin olisivat vaan voinut soittaa, niin olisi homma hoitunut ilman väkivaltaa. Sen verran pikkasen alkoi vituttaa tämä mafian visiitti, että taidan käydä ihan näiden pomoa jututtelemassa. Niin, että Serbiaan sitten pitäisi matkustaa vai? Joo, en minä enää saunta. Menen tappamaan sen paskiaisen. Tämänkin olisi voinut hoitaa niin paljon helpommalla. Kone vissiin lähtee juuri tosiaan. Kyllä joo, kiitoksia. Kiitos. Oleppa hyvä söpölini ja hyvää matkaa. No on ihmisellä kokoa. Hei, mä olen vain isoluinen. No kyllä sen pojasta huomaa, että on oltu ruoka-aikana kottona ja... Alakuljetin Afgaanihan saat nämä, jos pidät loppumatkan turpasi kiinni. Jaahas, mafia taas sammuskellut toisiaan. No pian saa tämä eräs liiga etsiä itselleen uutta pomoa. Mikäs vittu se salassana oli? 66. Salasana väärin. Kuusisi. Lol, voi vittu, sun kanssas väärä salasana. 420. Voi paska, tämä pitää äkkiä purata ennen kuin joku näkee. No kaipa, tämmönen sakon pienoiskivääri taskuun mahtuu. Vedin parolan aikoina alta 3 sekunnin. Zdravo vitun kusipää, noutaja on tullut, tiedätkö kuka täällä on? Zdravo koje tamo, ne znam finski. Jojoen puuspataluska, nää vitun homo. Keijo on täällä, saatana! Missä on Milos Bratislav? Missä vittussa se on? Tiedän, että mafia omistaa tämän paikkaan. Etsitään sitten itse saatanaa!
Jahas mä pian ukkoja koko paikka täynnä. Voi paska, nyt on keksittävä jotain. Voisin kokeilla sen, mitä opin Turkmenian vankilassa. Hei, sehän toimii. No niin, nyt itse pääpaska. Niin sanottu pääpaska kuolee, Keijolle ei vittuilla. Olisimme voineet selvittää tämän paremminkin. Keijo olisi kyllä maksanut velkansa. Ja sieltä tulee varmaan 10 miestä oven taakse. 20 vitun euroa velkaa. Ja siihen päälle vielä en saanut nukuttua tarpeeksi. Siis vittu, niin vittu. No nytpä saa ainakin Keijo nukkua taas rauhassa. Hyvää jötä.